Jääkiekon MM-kisat. Seymour.fi. Nahkaa pelissä tänäänkin, siitähän te tykkäätte. Tiistain kunniaksi ja tiistaista huolimatta, 23 minsaa Heikelä ja Koskelo. Kääriä esiintyy Tampereella, anteeksi, Helsingissä, herranjestas, lauantaina jäähallissa kuulemma. Siellä on hopeajuhlat. No sepä on mukavaa sitten. Se on mukavaa. Tänään tiistaina sen sijaan Utsioella siirrytään siihen aikaan, missä aurinko ei laske enää pitkiä aikoja. Okei, pidetään vihreät päällä siihen saakka, kunnes aurinko jälleen laskee ja Euroviisu huuma ehkä tästä vähän laatuu. Okei, tämän kunniaksi olemme tänään perkaamassa Pian Wahlroosin sanomisia. Hän oli Ylen Ykkösaamussa vieraana ja jäljet savuaa, niin kuin aina, Nallen haastattelun jäljiltä. Senhor David López on espanjalainen kaveri tuolla Tampereen suunnalla, joka on tullut nyt kuuluisaksi koiransa vuoksi. Aivan. Viime viikolla tässä ohjelmassa kerroimme Davidista ja hänen koirastaan ja näytettiin tämä kuva, joka ihmisillä on ehkä muualtakin mediasta tuttu. Siellä Kaupin metsissä Tampereella, niin koira on kuulemma ollut vapaana ja aiheuttanut paljon mielipahaa sitten ihmisille. Täällä Iltalehdessä sanotaan, että David Lopezin koiran kohdanneet pitävät sitä arvaamattomana. López vakuuttaa, ettei hän tahallaan aiheuta hankalia tilanteita, mutta kertoo olevansa ilkeä, jos joku on sitä hänelle. Maila Rastas-niminen henkilö kertoo Iltalehdessä tehneensä rikosilmoituksen. Kevät-talvella törmäsin hänen Kaupin metsässä, kun hänen koiransa tuli minun koirani luo ja nappasi sitä niskasta. Ei kerännyt tulla haavoja, koska menin koirien väliin ja poliisi juttuhan siitä tuli. No niin, kuinka ollakaan. Tähän nyt sitten samaan syssyyn. Me puhuttiin tästä viime viikonlopulla, niin David itse otti yhteyttä tuossa viikonlopun aikana ja sanoi, että kiitos, että nostitte asian esille, että hän voisi vähän oikoa näitä käsityksiä, että missä oikein niin kuin mennään. Otetaanpa pikku hatsit tästä tilanteesta. Kyllä. Kuka onkaan syyllinen? Onko syyllinen suomalainen yhteiskunta David López vai hänen koiransa? Kenties kaikki näistä. Suoraan Tampereen poliisiaseman lähistöltä juuri päättyneen kuulustelun jälkeen. Mr. David López, welcome to the program. Hello everyone. Hello. Hello, hello. Okay. So, David, we understood that there's some problems with people on the forest and your dog in Tampere. Is that correct? So yeah, there has been a lot of complainings. Most of the complainants have been in the Facebook groups. So one person complained to me because I was without a leash near the forest. And then that person complained to the Facebook group. And basically, it went all viral from the Facebook group. But the reality is that in real life, most of the people are being encountered are being good encounters. And normally, I don't encounter people when I go to the deep forest. So most of the time, the forest is completely empty. For real, in real life, I never encounter people in the forest where I go. I'm always alone because I go when people are working in the mornings. So just being mostly in the Facebook groups. So no biting happened basically, according to you? Yeah, like my dog has never been beating anyone. And there is being a lot of accusation. But like I say, all the accusations are in the Facebook groups. So basically, those people who they never been see me, they never been encounter me or my dog, and then been creating all this drama out of nowhere. This is crazy. And one final thing is that where is the picture from where you actually are keeping the dog in your shoulders? That's a pretty good picture, I would say. But where is that from? Is it from your own archive? Yeah, I mean, they took it from the newspaper came to me and took pictures of me with my dog. So I explained everything to them. David,
thank you for these comments, and we hope you all the best in Tampere. And let's hope that this craziness will somehow stop. Yeah, thank you. Thank okay, you very much. Thank you. You gracias, take care. Gracias. You bye take bye. Care. Bye. No niin, pientä teknistä, ehkä vähän tollasta, mutta... Perus 2-3 koistin. Ei tultu myöskään hulluun hurskaammiksi, paitsi että David on syytön, Nala Koira on syytön ja kaikki muut valehtelee. Joo, jotenkin mä vaan tuppaan uskomaan tätä kaveria, että mitään ei ole oikeasti tapahtunut ikinä siellä metsässä, mutta Facebookissa on hirveä meteli. Tämä jotenkin kuulostaa kyllä siis siinä mielessä kovin suomalaiselta. Se on hyvin mahdollista, mutta ilmeisesti jotain rikosilmoituksia on tehty. Joo, hän oli ollut poliisiasemalla tässä ennen kuin tämä puhelu alkoi ja kertoi, että siellä oli mennyt pidempään, koska oli ollut sielläkin teknisiä ongelmia, kuinka ollakaan. Ehkä tästä saadaan jotain faktojakin selville jossain kohtaa. Toivoa saattaa, mutta sinänsä myrsky vesilasissa ehkä ensimmäisenä tässä päällimmäisenä mielessä. Joo, mutta siis ei muuta kuin kaupin metsiin sinne vaan terkkuja Davidille ja myös muille ulkoilijoille. Ollaan iisisti ja ei purra ketään. Niin, ja pidetään niitä koiria siinä hihnassa. Saanko ottaa tämän piuhan? Totta kai. Mä ymmärsin, että sulla on kans jotain tämmöistä kummallista käytöstä kanssa ihmisille. Joo, sitä osataan Helsingissäkin. Täällä Hesarissa on juttu taloyhtiöstä Mannerheimin tiellä, jossa yksi asukas pentele heittää säännöllisesti kaikki roskansa ulos ikkunasta. No niin, se on yksi tapa kierrättää. Okei. Siellä on jotain erinäistä shaibaa, siellä on syöty kananmunia, viskottu ne, ja onko tuossa bioroskis heitetty ulos ikkunasta tohon? Miten on näyttää tosi minikrippusseilta laajalti? Joo, mä en tiedä minkälaisia värkkejä niissä säilytetään, mutta joku tarkoitus niille varmasti on. Täällä on myös toinen hieno otos, jossa näkyy sitä vähän enemmän bioroskaa. Siellä on varmaan tehty jotain viskisaurin tyyppisiä juomia, kun sitruunakuoria näyttää olevan suurissa määrin. Kyllä kaiverrettu sisus ulos, kenties jotain hyvin eksoottisia drinkkejä. Tämähän on kohteliasta. Tämä on erittäin kohteliasta ja tällähän ei tietenkään mitään voida tehdä. Tämä on tilanne, missä taloyhtiö toteaa vaan, että me sitten siivoilemme niitä roskia. Että kyllä tästä on poliisillekin ilmoitettu, mutta ei poliisilla tällaiseen ole aikaa puuttua. Ilmeisesti vuokralainen on jo häädetty, mutta hän ei suostu lähtemään asunnostaan. Osoittaa mieltä varmaan paskomalla paikkoja. Tämä sinä mielessä yllättävää, että hän ei suostu lähtemään, koska muuten vaikutti olevan niin kovin mukava ja muut huomioon ottava kaveri. Joo, nyt on sitten vaikea sanoa, että onko roskien heittäminen tämän asukkaan syy vai onko ehkä yhteiskunnan rakenteet, jotka pakottavat hänet ottamaan kantaa elämänpoliittisesti viskomalla omat shaibansa keskelle katua. Joskus 90-luvun alussa Matinkylässä Espoossa silloisen tyttöystäväni äidin asunnon yläkerrassa. Yläkerran naapurit heittivät parvekkeelta roskansa suoraan siihen alakerran pöpelikköön. Ja muistaakseni yrittävät tehdä nuotiota myös parvekkeelle. No, mutta sehän on tyylikästä. Tuollaista meininkiä. En ole nähnyt vähän aikaa. Tämä on siis tätä niin kuin pöpyosastoa. Siis täällä Hesarin jutussa kerrotaan, että kyseessä on asukas, jonka vuokrasopimus on irtisanottu jo yli vuosi sitten, mutta joka ei ole muuttanut pois talosta. Eli jollain tavalla tämä yhteiskunta on melko aseeton, kun joku vaan ilmoittaa, ettei se mukaudu prosessiin. Hän ei suostu olemaan samojen sääntöjen kohteena kuin muut. Hän ei lähde pois kotoaan. Poliisi ei ilmeisesti pysty puuttumaan tähän kovinkaan tehokkaasti. Oikeuden pyörät pyörii sen verran hitaasti, että tuolla saa varmaan viskoa biojätteitään pihalle vuoden kaksi ennen kuin mitään tapahtuu vielä tästä eteenpäinkin. Yksi väkinäinenhän on ulosottomies, mutta silloin pitäisi olla jotain ulosotettavaa asunnosta. Mutta ne on yleensä sellaisia, joilta sitten lopulta toki käytöstä ovat heilläkin, mutta lopulta loppuu huumoritaju. Ehkä sitten, kun tämä biopolttoaineteollisuus tästä kehittyy, niin nämä jätteetkin voi olla kultaa, öljyyn verrattava rikkauden lähde. Mutta tässä kohtaa vaikuttaa siltä, että tämä on vain tämmöistä hyvää paikallista kiusantekoa. Ihmiset, pikkasen kahjoja.
On, täytyy sanoa. Ja täytyy sanoa vielä se, että tuntuu, että poliisi on aika aseeton tällaisen kanssa. Ja tämä on jollain tavalla niin enenevissä määrin tämä tilanne, että sääntöjä saa rikkoa, kaupasta saa ottaa, jos haluaa, potkulaudalla saa ajaa vaikka ketäpäin keskellä päivää jalkakäytävällä. Ja poliisi käytännössä reagoi kovin vähän. Et mä tiedän, olisiko tässä jotain vähän semmoista laajempaa tietynlaista sääntöpohjaisuuden erosiota havaittavissa suomalaisessa yhteiskunnassa. Niin, olisi tietysti kiva, että olisi joku keino poistaa. Sanotaan, että se olisi sun oma sijoitusasunto ja siellä sattuu olemaan tällainen kaveri paikalla, niin siinä saattaisi mennä hermot lopulta, jos nyt vuonekin päivät vuokrat on pystyssä ja sitten tosiaan, kai siinä on joku oikeus mennä avaimilla tarkastamaan, että onko asunnossa irtaimistoa hajotettu. No varmaan pitää sopia vuokralaisen kanssa, jos hän sanoo, että just nyt ei käy, niin sitten sinne ei saa mennä. Tämä on niinku ihmeellinen tämä suomalainen yhteiskunta ja välillä tuntuu siltä, että meinaa niinku repeillä liitoksista, vaikka kyseessä on maailman toimivin, maailman onnellisin ja näin edelleen, näin edelleen. Jotain sellaista väreilee pohjavirrassa, ehkä tuon covidin jälkeen. Et mä luulen, että tässä täytyy ohjata määrärahoja ihan uudella tavalla, esimerkiksi tämmöiseen ihan yleiseen järjestyksen pitämiseen, jotta tästä ei tule ihan niin kuin vallan maan tapa. Okei. No mut hei, määrärahoista ja ylipäänsä rahoista puheen ollen vasemmiston kauhu. Entinen Anakin Skywalker, nykyinen Darth Vader, eli Björn Wahlroos, on taas luoja paratkoon avannut sanaisen arkunsa. Ja nyt sitten jengi on ollut aika täpinöissään tästä, koska joka kerta kun nallella on jotain kielen päällä, niin vasemmisto on kusisukassa. Sieltä tulee niin sanotusti taattua tavaraa. Tässä haastattelussa hän on kommentoinut, että meidän täytyy lopettaa lypsävien lehmien ampuminen, mikä kuulostaa vähän semmoiselta bolsevistiselta kollektivisaatioprosessin lopputulemalta. En tiedä, tuskin nallen tapauksessa ihan vahingossa tuotettu viittaus jonnekin tuonne luvuille. Ei kyllä. Ja ehkä tässä ei ole kysymys. Nalle on suuri metsästyksen ystävä, fasaanijahti. Voihan sitä lehmiäkin metsästää, jos haluaa haastetta. Niin, navetassa. Se on kyllä hieman epäreilua ehkä lehmien kannalta, mutta tällähän viittaa siis verotuksen keventämiseen tietyille aloille. Miten isona yllätyksenä sä pidät sitä, että jutun perusteella Nalle vaatii veroja alas? Niin, Nalle on siitä mielessä niin kuin helppo ennakoida, että hänen viestinsä pysyy samana. Ja hän ei voi siitä syyttää. Mä oon lukenut hänen kirjojaan myös, ja se viesti on tietyllä tavalla aika kristallin kirkas. Nyt se ongelma on se, että suomalainen yhteiskunta ei juurikaan tykkää kuunnella hänen kaltaisiaan ihmisiä. Ja Nallehän on ratkaissut tämän muuttamalla Ruotsiin. Ja sitten hän asuu myös Ranskassa ja missä nyt asukaan, mutta hänen turhautumista mittaava V-käyränsä meni vissiin niin pitkälle, että hän lähti kokonaan maasta vekeä ja huutelee sieltä sitten kansankodista käsin näitä korjausohjeitaan rikkinäiselle Suomelle. Niin, vai onko se ominen kartanosta, mistä näitä kirjoitetaan näitä juttuja tai Ylen studiossa nyt sitten tällä kertaa? Kyllä hän ilmeisesti on itse asiassa muuttanut sinne Ruotsiin. Joku määrähän sun pitää asua, jos sä oot kirjoilla jossain, jotta se niin kuin pitää vettä tämä. Kun tuolla Ruotsissa ei ole sitä perintöveroa, niin se on niin kuin miellyttävämpi vaihtoehto ihmiselle, jolla on vitusti hilloa. Katsos vaan. Niin se on varmaan vaikuttanut tähän myös, mutta joo, sieltä tulee tämmöisiä turhautuneita parahduksia, jotka toimitetaan one-linereina, jotka aina saa median kirjoittamaan ja meidätkin puhumaan. Ja kyllä. Ja en mä tiedä, onko ne parahduksia. Nallehan on niin kuin yleensä aika lankulla näissä asioissa. Nythän on sitä mieltä, että veronalennukset pitäisi tämän uuden hallituksen toimesta osoittaa sellaisille aloille, jossa tuotto on kaikista huomattavin. Ja jos tuotto on tälläkin hetkellä huomattavin, niin todennäköisesti kyse on aloista, jotka tälläkin hetkellä tuottaa eniten lisäarvoa, jossa siis on eniten rikastuvia ihmisiä. Eli puhutaan käytännössä verojen alentamisesta sellaisilta sektoreilta, joissa sitä eriarvoisuutta syntyy jo nykyisellään enemmän kuin muilla sektoreilla.
Tämä on ehkä monimutkaisen kuuloisesti sanottu, mutta tajutte, mitä toi tarkoittaa. Jotta Suomi voisi vaurastua kollektiivisesti, niin menestyjien pitäisi antaa menestyä pikkasen paremmin kuin nyt. Ja tämä on Björnilläkin, tässä haastattelussa hän toteaa nimenomaan tämän saman asian, eli että tämä luo sinänsä vähän lisää eripuraa, koska ollaan jo valmiiksi sitä mieltä, että menestyjiä kaikki tyyni. Ja mä tuossa sitten kuule ChatGPT:ltä vetäsin, että mitkäs mahtaa olla Suomen tuottavimmat alat? Haluatko arvata? Ei se varmaan metsäteollisuus enää. No on, metsäteollisuus on yksi. Oi helvetti. Onko siellä idän kauppa? Tämä Clearin kauppa, josta Nalle kirjoittaa kirjassaan, Neuvostoliittokauppa, niin onko se vielä top kolmosessa? Tämä on eri skaalalla tämä oli mainita, että mihin kauppa käy, vaan tässä kerrotaan vaan nyt näistä Suomen tuottoisimmista aloista, niin toinen on rahoitus- ja vakuutusala. Mm-hmm, joo. Sekin taitaa olla yksi sellainen tuon metsäteollisuuden lisäksi, missä Nallella on ollut näppisä pelissä. Niin, no Sampo ja UPM-10, joo kyllä. Joo. Hänellä on semmoinen tapa, että kun hän ottaa kantaa näihin poliittisiin asioihin, niin hän on tavalla tai toisella itsekin aina sotkeentunut niihin aihepiireihin, mikä sitten tietenkin tarkoittaa, että vasemmistosta voidaan sanoa, että tämä jätkä edistää vain omia etujaan. No niin. Voi olla, että hän edistää sekä omia etujaan että ajattelee, että miten Suomi voisi pärjätä paremmin, mutta mä en sitä osaa arvioida. Joo, mutta hei, siis Nallen etu on Suomen etu. Energia-ala. Kuinka ollakaan se, joka tässä on parranpärinää viimeisen vuoden aikana aiheuttanut ehkä kaikista eniten siinä, milloin kiskotaan omakotitaloasujan selkänahasta hirveitä tiliä, niin sinne pitäisi saada veroalennuksia. Kiva, kiva. Joo. Ja metalliteollisuus sekä tieto- ja viestintätekniikka, eli ICT. Tässä nyt sitten aina alati virheitä tekevän ChatGPT:n. Top 5 Suomen alat, jotka tuottaa. Joo. Eli näiltä pitäisi saada nyt sitten, ehkä nyt lähinnä rahoituksesta ja metsäteollisuudesta, niin veroja veks, jotta kaikki olisi hyvin. No toivottavasti veroja lähdetään alentamaan, koska sitä pitäisi järjestelmällisesti tehdä, jos tässä halutaan saada jotain dynaamisia vaikutuksia talouteen. Kyllä. Kyllä tässä ollaan niin kuin Pohjoismaiden kelkasta jäämässä pitkälti siksi, että meillä on hyvinkin kireä verotusilmapiiri. Nalle muuten kertoi haastattelussa, että vuonna 90 Ruotsin demarihallitus lopetti lypsävien lehmien ampumisen. No tämä se paradoksi onkin, että Ruotsissa demarihallitus nimenomaan purkanut ne vasemmistolaisimmat härpäkkeet. Tanskassa demarihallitus tekee hyvinkin tiukkaa maahanmuuttopolitiikkaa. Me on ennenkin se todettu, että demarit tuntuu olevan pikkasen erilaisia Pohjoismaiden välillä. Joo, niissä on pienet vivahdeerot. Mutta sen verran sitten vielä Varus sanoo, että hän on perinteisesti ollut sitä mieltä, että se on ihan sama, onko oikeisto vai vasemmistohallitus, mitään ei kuitenkaan tapahdu. Tämähän on siis sinänsä hyvin realistinen kuva siitä, mikä meininki. Mutta nyt hänellä on sellainen fiilis, että entä jos kuitenkin just tämän hallituksen seurauksena sitten syntyy jotain. Niin, hän antaa pienen mahdollisuuden sille, että tapahtuisi joku käänne Suomessa. Pekka Virkki, joka tässä ohjelmassa vieraili, niin hän kirjoittelee Nallesta myös siinä kirjassa, jossa hän perkaa tätä suomettumisen pitkää häntää. Niin sielläkin on vähän semmoisia epämääräisiä vihjailuja hetkittäin, niistä on vaikea saada kiinni, että mitkä on totta ja mitkä ei, mutta Nalle mainitaan myös. Hän on ilmeisesti ollut jälleen jalkalankulla Koiviston aikaan. Ja nämä on mielenkiintoisia nämä tarinat, millä nämä suuret rikkaudet luodaan, mutta aika usein niihin liittyy kyllä hyvät yhteiskunnalliset verkostot. Toden totta. Ja Sypistähän se otti, oli siellä Suomen Yhdyspankissa jonain dirikkana ja jossain vaiheessa totesi, että ei hän ymmärrä näistä yritysasiakkuuksista hevohelvettiä siellä Sypissä ja ehdotti sitten johdolle, että pitäisikö meikäläisen ottaa nämä yritysasiakkaat ja te saatte 51% ja me otetaan kavereiden kanssa loput ja me tehdään se teidän asiakkailla, teidän rahoilla, mutta me otetaan melkein puolet. Ja tähän suostuttiin ja sen jälkeen mandaattum ja loppuun historiaa. Ja hei, ei se ole tyhmiäkään pyytää. No tämä on tämmöinen siis don't hate the player-osaston juttu. Just niin. Mutta sanotaan, että sen aikaiset pankki-immeiset oli ilmeisesti kuitenkin aika kujalla, koska Nalle oli Amerikan koulut käynyt ja ymmärsi, että tässä yrityspankkirinnan toimisessa saattaisi olla joku mahdollisuus tehdä vähän cashia. No siinä kohtaa, kun Suomen markkinat avattiin silloin 80-luvulla, niin olihan siinä semmoista aika villit vuodet, ne kasinovuodet. Oli paljon sellaista osaamattomuutta, mikä on aika tyypillistä poliittiselle johdolle ilmeisesti. Eli ei ihan ymmärretä,
minkälaisessa maailmassa niitä päätöksiä tehdään. Niin siellä jos tulee aggressiivisella taktiikalla tietää, mitä tekee, niin on varmaan mahdollista murrosaikoina tehdä aika hyviä pelisiirtoja. Mm. Yksi tällainen perinteinen, mitä aina tässä verotuksessa huudellaan, on nyt sitten tietenkin yhteisövero. Eli yritysten ja yhteisöjen maksama vero siitä tuloksesta, mikä jää viivan alle vuosittain. Ja hauska juttu sinänsä, kun vasemmisto huutaa aina ensimmäisenä näitä, että mitäs nämä melkein ilmaiset osingot, pitää nykyään sanoa melkein ilmaiset, koska tai melkein verottomat, koska niissä on kuitenkin pieni vero mukana, niin jää yleensä sanomatta tämä, että kun Arhimäki kiljuu tuolla, että nämä risteyrittäjät saavat verovapaasti nostella jotain, hän jää yleensä kokonaan, hän jättää mainitsematta tämän asian, että sä joudut ensin maksaa tosiaan tämän 20% yhteisöveron ennen kuin sulla on mitään posaa siellä omassa pääomassa, mitä sä voit jakaa. Ei olekaan ilmasta lounasta. Mikä kato vaan, ei se ollutkaan ihan ilmainen. Suomalaisessa yhteiskunnassa ei ole ilmaisia lounaita. Tässä on mun mielestä, Nalle on provosoiva hahmo, hän rakastaa sitä provosoimista, hän on siinä helvetin taitava. No. Hän on vähän niin kuin Jari Sarasvuo, että aina kun Nalle Wahlroos puhuu, niin minä kuuntelen ja otan popparit esiin, koska niin. Sieltä toimitetaan pointit aika silleen sähäkästi. Mä luulen, että Nalle just hermosti, jos sä katsot tätä ohjelmaa, sä vertaisit sitä Sarasvuohon. No niin, niinhän mä tein. Sä sanot sen niin kuin mun pitäisi olla erityisen kiinnostunut siitä. Mutta mä luulen, että on se oikea tai vasen, niin tämä pitäisi ehkä purkaa tätä vastakkainasettelua, kun kaikkien yhteinen tavoite pitäisi olla se, että tehdään semmoista politiikkaa, mikä on Suomen kannalta parasta. Nyt jos puhutaan talouspolitiikasta, niin se pitäisi olla semmoista, mikä mahdollistaa sen, että suomalaisille yrityksille menee hyvin ja maa vaurastuu. Niin. Olisi ihanaa saada demarit myös sille puolelle aitaa, missä ajateltaisiin sitä kokonaishyötyä, sitä Suomen etua, eikä vaan vedettäisi himaan päin silleen niin kuin kulttuurisota hengessä oikea versus vasen. Että tietenkin tässä olisi nyt mahdollista rysäyttää asioita oikeaan suuntaan, mutta saas nähdä. Ja sitten kulttuurisodan lisäksi meillähän on tietysti vuosikymmeniä vanha suomalainen ei-korruptiota järjestelmä, johon kuuluu jokaiselta puolueelta omat, niin sanotaan nyt sitten vaikka nallemaisesti lypsävät lehmät, jotka tosi lypsetään kuiviksi lähinnä niin kuin näiden poliittisten instituutioiden ja heidän tämän pajaristonsa kautta, eli omaa liiviä vedetään järjestötoiminnassa. Mä sanoisin, että muiden Pohjoismaiden siunaus on se, että heillä on demarit, jotka on tehnyt oikeistolaista politiikkaa. Meidän kirous on vähän ollut oikeistopoliitikot, jotka tekee vasemmistolaista politiikkaa. Mä oon Nallen kanssa samaa mieltä, että mahis pitää antaa. Ja samaan aikaan on vähän semmoinen pelon ilmapiiri täällä omassa ajattelussa, että josko nyt olisi muutosmahdollisuus vai jääkö tämä taas samanlaiseksi suhmuroinniksi kuin kaikki aikaisemmatkin yritykset tehdä jotain vähän muuta. Sellainen ikävä pelko tässä on persiissä, mutta hei, Paavo Lipponhan oli hyvä alku tällaiselle markkinaehtoiselle demarille, koska kuningas on kuollut. Kauan eläköön kuningas. Jääkiekon MM-kisat. Seymour.fi.